Kun myyntilasku on luotu NetVisorissa, voidaan lasku lähettää avoimissa myyntilaskuissa alalaidassa kohdassa Lähetä lasku. Jos halutaan lähettää kerralla useampia laskuja, voidaan laskut lähettää valitsemalla kaikki laskut avoimissa myyntilaskuissa ja tämän jälkeen Lähetä laskut. Lähetysprosessissa nähdään kaikki lähetettävät laskut kanavittain ja voidaan tarvittaessa muuttaa laskujen lähetyskanavaa. Painikkeesta Tarkasta asiakkaiden verkkolaskuosoitteiden saatavuutta NetVisor etsii mahdollista verkkolaskuosoitetta asiakkaalle verkkolaskuosoitteistosta ja osoite voidaan vielä tarvittaessa päivittää asiakkaalle. Laskujen alta löytyy aina Lähetä-painike, josta näet, mistä lähetyskanavasta järjestelmä tarjoaa laskuja lähetettäväksi. NetVisor tarjoaa aina mahdollisimman sähköistä lähetyskanavaa riippuen siitä, mitä tietoja asiakaskortilta löytyy. Ensimmäisenä ohjelma tarjoaa aina verkkolaskua. Jos verkkolaskuosoitetta ei ole syötetty asiakaskortille, ohjelma tarjoaa lähetystä sähköpostilla. Sähköpostilaskuille voidaan vielä lähetysnäkymässä lisätä halutessa PDF-liite. Mikäli kumpaakaan näistä laskutusosoitteista ei ole syötetty asiakaskortille, niin ohjelma tarjoaa lähetyskanavana NetVisorin omaa tulostuspalvelua PDF-e-kirjettä. Jos lasku lähetetään PDF-e-kirjeenä, voidaan lähetysnäkymässä vaihtaa vielä lasku tulostumaan joko yksi- tai kaksipuoleisesti, valita lähetysluokka, tulostusväri ja lisätä tarvittaessa liite laskulle. PDF-e-kirjeen oletusasetuksia hallinnoidaan yrityksen perustiedoissa tai lähetysnäkymässä kohdassa Oletusasetukset. Lähetyskanavaa voidaan vaihtaa valitsemalla haluttu lasku oikeasta laidasta ja sitten vaihda valittujen kanavaa. Tässä kohtaa voidaan vaihtaa laskun lähetyskanavaksi myös paikallinen tulostus. Tällä tarkoitetaan sitä, että käyttäjä tulostaa ja postittaa laskun itse. Kun kaikki lähetyskanavat on kunnossa, niin jokaisen lähetyskanavan laskut lähetetään Lähetä laskut -painikkeella. Mikäli tässä kohdassa lähetys halutaan vielä peruuttaa, niin tämä tulee tehdä Keskeytä prosessi -painikkeella. Tällä varmistetaan, että järjestelmään ei jää taustalle avointa lähetysprosessia. Mikäli lähetysnäkymässä on monta laskua ja lähetys halutaan peruuttaa yhden laskun osalta, niin peruutus tehdään valitsemalla lasku oikeassa reunassa ja sitten painike Poista valitut prosessista. Alalaidasta löytyy vielä muutama lisätoiminto. Päivitä valituille osoitetiedot asiakkaalta, hakee asiakastiedot uudestaan ja tiedot päivittyvät siihen, mitä kyseisellä asiakaskortilla on lähetyshetkellä tallennettuna. Jos laskulla kuitenkin on jo tosite, eli lasku on lähetetty jo aiemmin, ei tällöin enää pääse muuttamaan laskun osoitetietoja asiakkaan takaa. Palauta aineistojen oletuskanavat palauttaa ne kanavat näkyviin, mitä alun perin lähetysprosessi on asiakkaalle tarjonnut. Mikäli samanaikaisesti lähetetään yli 100 myyntilaskua, siirtyy näiden käsittely taustajonoon. Suuret aineistot käsitellään saapumisjärjestyksessä ja käsittelyprosessin tilannetta voi seurata NetVisorin ylälaidasta Taustaprosessit -kohdan alta. Taustaprosessin ollessa käynnissä voit navigoida pois laskun lähetyssivulta ja tehdä muita asioita sillä aikaa, kunnes taustaajo on valmis. Kun taustaprosessi on muodostanut kaikki aineistot, pääsee laskut lähettämään tai tulostamaan Siirry aineistoon -linkistä. Kun aineisto on lähetetty, tulee vielä lopuksi painaa Viimeistele prosessi -painiketta. Laskujen lähettämisen jälkeen ohjelma näyttää, monta laskua on lähetetty onnistuneesti eteenpäin. Laskujen lähettämisen jälkeen NetVisor muodostaa laskuille tositteet ja laskut siirtyvät myyntireskontrassa avoin tilaan. Tositetta pääsee tarvittaessa tarkastamaan klikkaamalla tositteen numeroa. Laskun lähetyksen jälkeen laskun muokkaus onnistuu kirjanpitäjän oikeuksilla. Kaikkia laskun kenttiä ei kuitenkaan enää lähetyksen jälkeen ole mahdollista muokata. Mikäli lähetyksen jälkeen laskulle tehdään muokkauksia, niin samat muokkaukset tulee tehdä kirjanpidon tositteelle. Suosittelemme kuitenkin, ettei laskun lähetyksen jälkeen laskuja enää muokattaisi, vaan tehtäisiin aina hyvityslasku ja sen jälkeen uusi lasku.